Onko kaikki ok? Hyvä leiriläiset, sitten mennään! No niin, sit lähdetään! Ja lupaamme pelata parhaiden taitojen mukaisesti. Julistan Napero-leirin 2013 avatuksi. Peli päättyi HP:n voittoon 7-3. Hävittiin tai voitettiin! Reilu peli pelattiin! Hyvä pojat! Aamupuuro syötiin! Siksi teitä pelattiin! Puuro oli hyvä! HP tänään jyrää! Hyvä! Tähän on ihan hyvä lukka! Otetaan pari faktaa tähän alkuun, eli teitä on 91 joukkuetta, meillä on 117 tuomaria, 150 talkoolaista, te tulette pelaamaan 506 ottelua 13 kentällä. Minulla on Vihdin kunnan puolesta ilo toivottaa teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi tänne Vihtiin viettämään leiriviikkoa. Minä ja Jani Komulainen olemme tavattavissa huomenna Kuoppanummen koululla kello 11-13. Pyöritään siellä sekä ruokalan että kisakanslian alueella. Tervetuloa juttelemaan. Minut voi myös tavata leiridiskossa. Meille saapuu Kaisas Roderus ja hänellä on mukana tämä
viesti tai kapula, miksi tätä nyt sitten kutsutaankin. Ja nyt tämä virallinen kapulan luovuttaminen ja sen jälkeen vielä sitten Pekka Salonen varmasti virallisesti avaa tämän tapahtuman. Eli siinä vaihtuu sitten kapula tänne viidin paton puolelle ja nyt me annetaan vielä ihan tähän lopuksi sitten Pekalle puheenvuoroja, että Pekka saa virallisesti avata tämän Tenava-leirin. Hyvät tenavareiliäiset, se on nyt avattu. Lähdetään pelaamaan ja majoittumaan ja syömään. Kiitos. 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 Kiitos.